Tervetuloa Jooga Nidra-harjoitukseen, eli joogin uneen. Jooga Nidra on syvä rentoutusmenetelmä, jossa tavoitteena ei ole nyt nukahtaa, vaan pysyä hereillä, olla läsnä ja kuunnella, miten mun ääni soljuu sinun kehosi läpi, niin kuin puhuisit itse itsellesi. Rentoutetaan tietoisesti omaa kehoa. Tämän harjoituksen voit tehdä istualteen tai selinmakulla maata. Jos olet istualteen, niin tue selkä vasten tuolin selkänojaa, jalkapohjat lattialla ja kädet ehkä sylissä istuen. Jos olet selinmakulla, laita vilttiä päälle, tyyny pään alle, ehkä jotakin sinne polvitaipeiden alle, niin alaselkäkin rentoutuu. Niin, että sinulla olisi mahdollisimman mukava asento. Ja lähde tuomaan huomio sinne sun hengitykseen. Miten hengität juuri nyt? Älä muuta mitään. Älä korosta. Älä jännitä, vaan anna oman hengityksesi virrata juuri nyt, juuri tässä hetkessä, miten se nousee ja laskee sun rintakehää liikuttaen. Ja nyt ehkä tietoisemmin hengitä hieman pidemmin, joko nenän tai suun kautta sisään ja huokaise vähän suun kautta ulos. Tee näin nyt muutaman kerran ja tunne, miten sun keho laskeutuu siihen alustalta. Anna silmien nyt sulkeutua. Ehkä haet siellä niskalle ihanan kohdan. Tuotko kädet hieman etäämmälle kehosta, kämmenet ylöspäin. Annat jalkaterien aueta kohti maton kulmia. Hengitä sisään ja hengitä ulos. Anna lempeän tuudittavan hengityksen rentouttaa koko sun kehoa. Jos on vielä päivän jännitteitä tai jotain muita tuntemuksia siellä lihaksissa, niin anna lihasten liikahtaa ja ehkä hengität hieman syvemmin sisään. Ja anna ulos hengityksen liuuta nyt hieman pidemmälle. Ihan sinne alavatsaan saakka. Tee näin muutaman kerran, jos tuntuu, että on vaikea nyt pysähtyä tähän hetkeen. Anna ajatusta ja tuntemustenkin nyt mennä ja salli itsellesi tämä rentoutushetki. Sinä olet sen ansainnut. Hengitä sisään ja hengitä ulos. Tunne, miten keho laskeutuu sinne matolle ja anna keho rentoutua, hengityksen virrata, vähän niin kuin nukkuisit, lepäisit. Ja huomioi sieltä suljettujen silmäluomiesi alta, miten valkoinen, kaunis valopallo laskeutuu sun otsan päälle. Ja jokaisen kohtaan, mihin valopallo sinua koskettaa, sun kehoon virtaa rentoutta ja raukeutta ja rauhaa. Valopallo siirtyy oikean silmäluomen päällä, oikeaan poskeen, leuan päällä, takaisin vasemman silmäluomen päällä. Vasemman posken päälle, leukaa ja sieltä nenän päähän. Kaikki kasvojen lihakset rentoutuu. Valopallo siirtyy oikeaan olkapäähän, oikeaan käsivarteen, oikeaan kyynärvarteen. Oikeaan kämmeneen,
oikea peukalo, oikea etusormi, oikea keskisormi, oikea nimetön, oikea pikkusormi. Valopallo liukuu oikeaan kyynärvarteen, oikeaan käsivarteen, oikeaan olkapäähän, oikea hartia. Liukuen yläselän kautta, vasen hartia, vasen käsivarsi, vasen kyynärvarsi, vasen kämmen, vasen peukalo, vasen etusormi, vasen keskisormi, vasen nimetön, vasen pikkurilli, vasen kyynärvarsi, vasen käsivarsi, vasen olkapää, vasen hartia. Valopallo liukuu rintakehäsi päällä, vatsan päällä, oikeaan etureiteen, oikeaan polveen, oikeaan sääreen, oikeaan nilkkaan, oikea iso varvas, oikea akkavarvas, oikea kolmas varvas, oikea neljäs varvas ja oikea pikkurilli. Valopallo liukuu nilkan päällä, säären päällä, oikea etureisi, liukuen vasen etureisi, vasen polvi, vasen sääri, vasen nilkka, vasen iso varvas, vasen akkavarvas, vasen keskimmäinen varvas, vasen neljäs varvas ja vasen pikkurilli. Valopallo liukuu vasempaan jalkapohjaan, vasen kantapää, vasen sääri, vasen polven tausta, vasen takareisi, vasen pakara ja sieltä oikea pakara, oikea takareisi, oikea polven tausta, oikea sääri, oikea kantapää ja oikea jalkapohja. Valopallo liukuu häntäluun päähän, alaselällä. Vasen pitkä selkälihas, oikea selkälihas, ristiselkä, vasen lapaluun alue, oikea lapaluun alue ja yläselkä. Valopallo liukuu niskalla, takaraivolla ja päälailla. Valopallo liukuu vielä kasvoillesi, otsalla, nenänpäähän, leukaan, koskettaen rintakehäsi, molemmat polvet ja molemmat isovarpaat, kuin peittäen sinut ihanaan valkoiseen valoon. Hengitä muutaman kerran sisään ja ulos. Ja tunne syvä rentous, raukeus, rauha koko kehollasi päälaelta jalkapohjiin saakka. Hengitä sisään, hengitä ulos.
Ja lähden nyt hieman liikuttelemaan sormia, varpaita, nilkkoja, ranteita. Ehkä vähän haukottelet, venyttelet, kiskottelet, kaskottelet ja hitaasti nauttien herät uudelleen tähän hetkeen, tähän päivään. Anna itsellesi oikein iso kiitos, kun annoit aikaa omaa rentoutukseesi. Ja oikein paljon kiitoksia, että sain sinua ohjata. Kiitos.